kohta alkaa tällainen performanssi. Nalle antaa piiskaa 1500 € tunti. Kukaanko ihan tätä vai? Et minkä takia 1% maailman väestöstä saa orjuutta, sitä 99%? Miksi niillä on oikeus hyvää elämää ja meillä muilla ei? Tämä toriliikehän on kansainvälinen toimi, mikä käytännössä lähes kaikilla mantereilla ja sai alkunsa noin vuosi sitten Egyptistä Tahrir-aukiolta, jossa ihmiset kerääntyvät protestoimaan nykymenoa vastaan ja siinä sitten liike on laajentunut.